Morjesta, mä oon Jarkko ja tää on joulukalenterin 8. luukku. Tässä videossa katsotaan vähän vanahoja hyppyvideoita, missä mä oon vielä hyppyoppilas. Ennen kuin mennään noiden oppilasvideoiden pariin, niin mä haluan oikeasti kiittää kaikkia ihmisiä, jotka on kattonut näitä mun joulukalenterivideoita. Tässä on nyt viikko tehty videon päivässä tahtia ja aika paljon tässä on hommaa ollut ja vielä on paljon hommaa edessä, mutta lämmittää tosi paljon, että videoihin tulee kommentteja ja niitä peukkuja ja muutama tilaajakin on tullut. Ei muuta kuin jatketaan samaan malliin. Tässä videossa tosiaan olisi tarkoitus katsella muutama video, mitä mä löysin omista tosi vanhoista hyppyvideoista. Eli mä oon näissä vielä hyppyoppilas ja nämä on hyppymestarin kuvaamia videoita. Ja nyt kun mä itse oon hyppymestari, niin onkin mukava vähän eri silmällä katsoa näitä videoita sitten ja katsoa, että minkälaiset arvosanat olisi itselleni antanut. Eli ei mitään muuta kuin käydäänpä näiden videoiden pariin. Ensimmäisenä tästä lähtee ilmeisesti kauden aloitushyppy. Vuodelta 2014. Katsotaanpa. Näyttäisi vähän siltä, että todellakin kauden aloitushyppy. Ei paljon rajat liiku eikä paljon löydy mitään taivutusta kehosta. Mä muistan, kun mä hyppäsin ton ja hyppymestari sanoi, että ei toi nyt kovin hyvä ollut. Ja mä mietin, että miten se kehtaa mua arvostella tuolla tavalla, mutta toi 0/5. Mitähän meillä täällä seuraavana olisi luvassa? No siinä oli suora uloshyppy. Katsotaanpa vielä uudestaan. Suora uloshyppy, aivan kauheaa sätkimistä. No kyllä se suunnassa pysyy. Arvostelu, en tiedä. Ehkä 2/5. Seuraavaksi meikäläisen suosikkisuoritus niin silloin, kun oli oppilas, että nyt myöskin hyppymestarina, eli sukellusuloshyppy, joka tuntuu aiheuttavan aika paljon hankaluuksia itse kullekin. Kauheita potkimista taas. Semmoset potkut sieltä. No joo, tuossa oli vielä toi vanhan tyyppinen toi sukellusuloshyppy, mutta olihan toi aivan kauheita. 1/5. Mitäs meillä on seuraavaksi tulossa? Sukellusuloshyppy uudestaan. Katsotaanpa vielä. Siitä lähtee ja sätkii ja kääntyilee ja pitäisi päätyä, että rintamasuunta on sama kuin lähtiissä, mutta taisi kääntyä 180 astetta. 0/5 ja hylsy. Olisikohan tämä se, mikä viimein sitten hyväksyttiin noista suorista uloshypyistä? No joo, menettelee. Kyllä kai tommosen läpi voisi päästää, mutta en mä tiedä. Jos mä nyt on tönkkö, enkä oikein ole hirveä venyväistä sorttia, niin tuolloin en varsinkaan ollut. No sitten jos vielä yksi tommonen ryhmähyppy, eli hypätään kahdestaan hyppymestarin kanssa. Ja tässä sitten niinku oppilaan taidot punnitaan, eli tarkoitus olisi, että se oppilas pysyy siinä samalla tasolla ja mahdollisimman lähelläkin ehkä sitä hyppymestaria. Tässä on meikäläisen taidon näyte muutaman vuoden takaa tämmöisestä hommasta. Huomatkaa toi niinku tyyli. Toi pipo. Niinku tuossa vaiheessa nyt ei oikeastaan hyppyoppilas hirveästi voi tuohon omaan varustukseensa vaikuttaa, että hypätään kerhon haalari päälle ja kerhon varjolla ja kerhon kypärä, että jos haluaa jonkunnäköisen fashion statementin tehdä, niin kengät tai hanskat tai ehkä joku kypärä aluslakki, niin tuossa on se meikän fashion statementti. Mä muistan, kun mulle joku sanoi, että miksi sä Jarkko pidät tätä pipoa tällä tavalla typerästi, ja mä sanoin, että no mulla on kylmä. Ei näköjään estänyt sitä, että olisi järki jäätynyt. Mut joo, katsotaanpa tää ryhmähyppy. Komiaa painimista. Ja siitä päästiin vähän stabiiliksi. Sinne lähti Jarkko ja hänestä ei kuullut tämän jälkeen.
tässä olisi sitten jäljellä vielä semmoinen loppuhuipennus. Nimittäin jokaisen laskuvarjohyppy oppilaan, sen oppilasuranhan päättää koehyppy. Eli tässä koehypyllä sitten näytetään, että pystyy toimimaan itsenäisesti, toimimaan sen pokaan, eli sen hyppyporukan vanhimpana, hoitamaan kaikki asiat kommunikaation lentäjän kanssa ja muut tämmöiset jutut. Katsotaanpa sekin tähän sitten vielä. Okei, pakko heti tähän alkuun pysäyttää. Huomatkaa, miten niin kuin bossin elkeet on tuossa ovi auki ja lentäjälle joku, en tiedä mitä, joku juttu ja sitten mennään. Siinä katsellaan uloshyppypaikkaa, sanotaan hyppymestarille kohta, että no niin ja menee. Hyppymestari menee. Ja sitten Jarkko tulee ja ottaa kiinni ja kohta lähetään. Kohtuullisen stabiili exitti. Siitä kun pääsetään irti, niin Jarkko ampuu heti vähän taaksepäin. Aika hyvän näköinen käsi ja asento itse asiassa. Tuo liikehintähän nyt on ihan... Joo, se tommoista vähän yrittää jotenkin mantisasentoa. Ja tuosta... Hei, katsotaanpa uusiksi toi. Lähti vähän lapasesta, mutta todella tyylikäs tommonen seivaus. Ja vielä... Oi, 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 siitä saatiin vielä pistekin tohon loppuun. Sinne, vieläkö se tulee? No nyt, nyt. Sitten, katsotaanpa sitten siitä vielä laskeutuminen. No joo, ei ainakaan kaatunut. Okay, the qualifying jump is over and some celebrations are in place, so follow me. Jaa, mitäs nyt? Kiitoksia! Kato perkele! Siitä lahjoittaa stand-up läpi. Something to drink for my instructor. Kyllä, kyllä. Totta, no ensimmäisenä kyllä on ihan pakko puuttua tuohon, että toi jätkä puhuu englantia, niin mikä juttu? Toi jätkä tuossa vaiheessa kuvitteli, että hän rupeaa tekemään englanninkielistä kontenttia YouTubeen laskuvarjohyppäämisestä. Mutta tämä koko YouTube-homma ja siihen liittyvät ambitiot ja suunnitelmat ja muut, niin se on niin iso aiheensa, että palataan siihen vaikka huomenna. Mutta nyt toi koehyppy. Niin mä sanoisin, että asenne ja niinku olemus tuossa ovella ihan bossina, niin se oli 5/5. Sitten exitti ja toi vapaa pudotus, niin sanoisinko, että korkeintaan 1/5, koska toi oli sillä lailla melkein hanskassa, mutta ei ihan kuitenkaan. Mutta korkeuden tarkkailu, purku ja liuku, niin 5/5, vaikka itse sanonkin. Eli tuosta kun sitten sain hyväksytyn arvosanan, niin kyllä mä itse hyppymestarina päätyisin tämän näkemäni perusteella samaan arvioon. Noita vanhoja hyppyvideoita on kyllä tosi mukava katella, vaikka se nyt vähän kyllä kieltämättä välillä nolottaakin. Mutta semmoistahan se on. Kaikkihan meistä on joskus ollut aloittelijoita ja kömpelöitä. Itse on enää pelkästään kömpelö. Tässä kaikki tällä kertaa. Palataanpa huomenna asiaan. Ja huomenna taitaa olla jo 9. luukku. Ja niin kuin mä tuossa jo vähän ehkä lupailinkin, niin huomenna voisi olla juttua vähän enemmänkin tähän YouTube-hommaan liittyen. Moro!